Pyöristä yläselkää, vie käsiä ristiin, leuka rintaan. Ojenna, vie kyynärpäät taakse, lapaluita taakse. Ota pieni haara-asento, tuo kädet eteen lyöntiasentoon. Lähde kiertämään vartaloa puolelta toiselle. Voit ottaa pään mukaan tai sitten katsoa suoraan eteenpäin. Vie toinen käsi ylös, toinen suoraan alas. Jousta kaksi kertaa lapaluita yhteen ja vaihda toisinpäin. Seiso jalat yhdessä, kumarra. Vie kädet ristiin, polvitaipeiden taakse, leuka rintaa. Työnnä yläselkää kohti kattoa. Selinmakuulla, kädet T-asennossa, polvet koukussa. Rullaa polvia puolelta toiselle rauhallisesti. Pidä hartiat maassa. Voit jättää myös hetkeksi venytykseen molemmille puolille. Nosta jalka tuen päälle, nilkka koukussa. Ojenna selkä, taivuta selkä suorana jalan päälle.